pam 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 New game, normaali easy, no normaali tottakai. Minä olen dino-ekspertti, kyllä minä tiedän miten, dino aika siitä on. Tohtori Kirkki. Tohtori Kirkki palveluksessa on pam pam padam pam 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 pam. Edward Government Reject Finansiaalia. Government traaginen tapahtuma. Tohtori Kirkki ampui itseä pyllylle ja olipa hauska vitsi. Pam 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 helikopteri. Pam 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 pam. Ehkä ne oli ujoja ihmisiä. Pam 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 pam. Laitetaan tuo, painetaan vähän nappia tuosta. Katsotaanpa mitä tätä löytyy. Jaa, tämähän näyttää olevan pilviä. Pilvis, ne ollaan ihan pilvessä täällä. Joo, ne on ihan pilvessä mitään. Jaa, jännä. Jaa, mitäs täällä? Joo, minun kello sanoo, että kello on kello. Jaa, Minä jo ajattelin hypätä alas tälle, kun minä en tykkää enää olla täällä. Oi, minähän osaan käyttää laskuvarjoa. Vau, wow, tämä on hyvin siistiä. Minä olen aina halunnut käyttää laskuvarjoa. Joo. Joo, tässä kello on. Kello on 9. Joo, minä... Joo, niin se on. Mitä? Hei, mitä? Okei. Okay. Mä haluun tupata Regina. Regina on kiva hahmo. Regina, niin. Regina ei saa pilata noin. Ne pois siitä ytökkä. Kukas tää nyt olikaan? Nyt mä unohdin. Mä oon ihan sama. Mitäs tätä? Joo. Joo, tämä on ihan selvästi Jurassic Park, joo. Minä tykkään olla jyräsi. Oi, mikä sieltä tulee? Apua, King Kong tulee kohti. Älä. Ei saa! Oi. Se on punahiuksinen. Rexona nainen. Oi vitsi, Tyrannosaurus Rex. Minä haluan ratsastaa sille. Pam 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 pam. No niin, diili on tää. Mä oon mä, sä oot sä ja kukaan ei oo mikään muu. Tossa on ollut. Miksi en mä voi pelata tosissaan? Joo. Minä olen sitä mieltä, että minä olen tummaihoinen mies. Ja sinä ei ole mitään väärää. Mikäs tää on? Ovi. Tämä tässä on ovi ja te ette ole ovi. Ettekö te sitä ymmärrä? Moi, mun nimi on Regina. Ei oo. Minä... Okei, nyt mä kuuntelen, mitä ne sanoo. Älä puhu niin hiljaa, mies. Joo. Sen vuoksi, kun mä selitän päälle, niin mä ymmärrän tästä pelistä sen enempää, mitä mä penikkanakaan ymmärsin. Joo, minun nimi ei oo mikään. Ei oo, mulla ei oo nimeä. Mulla on kyllä paljon parempi ääni tai mun oikea ääni.
Mä menen nyt tänne, ja mä menen tänne, mä menen tästä omasta sisään. Minut jätettiin aivan yksin. Miksi minä olen yksin täällä? Voi hitsi, mitähän mun pitää tehdä? Voi terve. No anna ku arvaa, sinä puraisit tuon reiän. Kyllä, minä taisin tehdä sen. Minä tykkään pureskella asioita, etkö sinäkin? No en minä kyllä oikein ensin. No älä sinä selitä kuule. Kyllä minä tiedän, että minä olen Mä oon vaan kuullut pelin nimen ja idean hieman miltä se näyttää, mutta ei muuta tiedäkään. Joo, minä tykkäsin aina pienenä pelata tätä peliä, kun minä niin tykkäsin aina pelata tätä peliä. Vaikka mua pelottakin ihan saakelisti. Sehän se onkin hauskaa, kun pelottaa. Mulla on pyssy. Mulla on pyssy kädessä. Mä saan pyöriä. Joo. Joku on ammuskellut täällä. Mä tsekkaan maata. Voi itse, mitäs täällä on? Watch room of the guards. It's dark and no one seems to be inside. Haluan sisään. Aha, pääseks mä sisään? Which part of school is that, poppa? Kuule, mua pelottaa. Materiaalivarasto. Hei tyyppi! Mitä? Kiitos kun duppaat mun tekstikki. Joo. Ei oo mitään hyödyllistä. Laatikko. Trukki. Avain. Tämä minä haluan. Joo. XDR-laatikoita. Sitä ei voi käyttää. Voi hitsi. Mun rahna. Rahnakapala. Eiks täällä ole mitään muuta? Haluun tuonne. Ole sinä sitä hiiteen pois edestä, pylly. Saakeli. You can return to life with your health fully restored. Yritätkö sinä mainostaa minulle tätä? Ei haittaa, minä varastan sen. Minun oma. Ei kenenkään muu. Niin, miksi mulla on tämä ääni? En minä tiedä. Mennään tuolle noin. Moi, mitä sulle kuuluu? Minusta tuntuu, että joku on ammuskellut täällä. Niinkö? Kuka se olisi voinut olla? En ole aivan varma. Luulen, että se oli Chris! Kuinka se voi olla mahdollista? Kuka Chris? En tiedä. Kyllä täällä on selvästi ammuskeltu. Ole sinä hiljaa siellä. Kyllä. Selviä ammuksia kyllä. Tarvitset avaimen. No minulla on avain. No vaista pylly. Moi, mitä kuuluu? Joku on selvästi ammuskellut täällä. Ne ovat ihan selviä haulinpyllyjä. Jaa. Mitä? Joo, näitä sama Chris tässä soittelee, vaan ajattelin mitä sinne peliin kuuluu? Minulla ei ole hirveä. Jaa, mitä
vähän ihmettä, kuka sä oot? Minä Kristellä soittelee tätä Ressan puolelta. Meikä oli tuolla kartanossa, niin se Pekka oli siellä. Kuka täällä silittää? Mis mitä? Joo, meikäläinen, Pekka oli semmonen nainen siellä. Yritin saa se mun perään, mutta... Jaa, kiinnostaa ihan saakelista. Mitä ihmettä sinä, kuka täällä soittelee? En minä tiedä. Meitti olevansa Chris, en minä tunne ketään sellaista. Jaa. mitä minä oikein selitän? Sanoin sulle, että head it over. Jaa, jaa. Chris soitteli. Joku Chris. Yeah. Minä en pidä miehistä. Minä olen enemmän naisten nainen. Pass its way to backup generator. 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 Missä olet, generator? Huhuu. Onko täällä ketään? Juoksen näin. Näyttää siltä, että mä jatkan ampu itteänsä. Jaa, on kyllä aika kovasti riehunut. Näyttää siltä, että... Joo, en mie tiedä kyllä. Minun täytyy auttaa häntä. Haluatko auttaa? Haluan. Näyttää siltä, että ruumis on revitty riekaleiksi. Jaa, ei kai. Veri kertoo, että se kuoli tää ukkeli justiinsa. Wow. Mäkäkin kuoli kerran. Ja mun ääni ei kestä tätä minun hyvin naisellista ääntä. Joo. Joo. Terve. Mitäs kuuluu? Mitä? Sä hyvä mies, olet pelkuri. Aina naisten täytyy tehdä kaikki. Oi itse, pitääks mä tehdä kaikki? Onks täällä ketään? Hei, onks täällä ketään? Hei. Puna, sini, vihreä, valkoinen. There are three buttons. Puna, sini... Oho. Joo, kyllä näin. Puna, sini, vihreä, valkoinen. No niin. Painetaanko vibusta? Oho, ne menevät ihan vain itsestään. Juha alkoi jytkypytkyttelee. Mikä tää on? By the battery charge. Jos minä tunken batterin tänne, niin... Aha, ok. Selvä homma. Ampumisen ääni. Mitä täällä tapahtuu?